Moi, tää on Daniel! Vaikka tietenkään kaikki ei mua tunne, mutta ei oo pakko tunteakaan. Mutta silti, niin kuin varmasti huomaattekin, että tää on tämmönen hauskan näköinen Hardest Game 2, vaikka tämmöstä oikeesti tämmöstä peliä on, älkää nyt menkö luulkaa väärin. Älkää nyt luulko kuitenkaan väärin. Että mä oon tähän kännykkään semmosen niin sanotusti asetuksen, joka tekee tästä taustasta tämmösen. No nyt päätin ottaa tässä pitkästä aika haasteen vastaan ja ensimmäinen kerta kun mä kuvaan tätä. No, lähdetäänpäs pelaamaan. Mä oon ollut taas joskus aika hyvä, mutta nyt on taas ollut aika surkea, että en tiedä. No nää nyt on niin helppoja leveleitä nämä alut, mutta kun päästään level 5 yli, niin alkaa olla haasteellista ihan oikeesti. Vaikka mun enkka on ollut 2/3 melkein puoleen väliin, kun tossa on 50 levua, niin niin, että on ollut joskus aika hyvä. Nyt on aika surkea. Nyt menee kyllä vielä, kato, sotkot helposti. Oho, kato. No, tuo oli vaan poikkeus. Ei se ihan oikeesti ollut mikä kuolema menekin. Ui! Pääsenkö tämän läpi? Ui, johtako oli lähellä. Tuollahan taustameteliä, mutta aivan sama. Apua. Nyt tulo uusi. Joku tämmönen parempi. Tää on aika vaikea. Tai no en mä nyt sano, se on tää aika helppo. Aika helppo. Aika helppo. Kolmasta yhden kerran. Yes, yes. Yes. Tää on se ärsyttävä leveli. Tätä mä en oo melkein ikinä päässyt. Paitsi joskus. Oho, justiin tuon takia. On tää kyllä aika helppo. Mä en oo kato pelannut tätä pitkään aikaa, niin tää on vähän haastava. Vaikka mä oon tässä ollut ennen melkein niinku mestari, mutta en mä kuitenkaan ollut mestari jo läheskään. Nyt meni hyvin! Yes! Uhu! Niin tälle level 8 on mulla aika haasteellinen. No, ei muuta kuin kokeillaan. No. Tää on aika vaikea. Ei, mä en haluakaan mennä. Joo. Nyt se oli aika helppo. Tääkin on aika haastava. On taas sitäkin aika helppo, myönnän. Niin kuin näette, että aika helppoa tää on. Hyvä Daniel, mä oon taas kehittynyt pikkuhiljaa. Hyvä Daniel. Yes. Aika helpolta näyttää tämä. Apua. Apua. On niin hidasta touhua. Apua. Tää menee nyt aika helposti. Tää on ennen ollut niin typerä level. Nyt menee helposti jo. Olen onnekas. Niin, vihdoinkin. Mene, please. Mene jo. Oho, verrankin päästiin.
Tää on aika helppo leveli. Tää on aika helppo leveli. Tää on kyllä mun mielestä aika helppo leveli, täytyy kyllä myöntää. Mitä elämällä mennään, sitä helpompia tuloa. Vähän niinku. No, jatketaan sitten ensi kerralla. No, moi!